Hei, olen Henrik Leino. Yritykseni Venesilta Koy tarjoaa veneen myynti, välitys ja ostopalveluja. Jos haluat saada yksilöllistä palvelua, joko haluat hankkia veneen ulkomailta, kotimaasta, myydä se Suomeen, ulkomaille, Eurooppaan, minä olen oikea ihminen sinua varten. Yritykseni verkosto, yhteistyökumppanit ja tuttavat ympäri Euroopan auttavat tässä asiassa. Kaikki tämä verkosto on sinun käytössäsi. Venesilta edustaa uusia venemerkkejä länsirannikolla. Edustuksessamme on Corbina-veneet, Skorgenes-veneet sekä Regal-veneet. Skorgenes-veneet ovat norjalaisia, Norjassa suunniteltuja ja vaativin olosuhteisiin tehtyjä matkaveneitä. Niiden tavaramerkkinä ovat akselivetoisuus ja jyrkkä V-pohja, jolla päästään koviinkin keleihin. Corbina-veneet ovat Ruotsissa suunniteltuja, hyvinkin pohjoismalaisen olosuhteisiin tehtyjä asuttavia matkaveneitä, joissa tilan käyttö on ykkösasia. Regal-veneet tulevat USA:sta. Niiden tavaramerkkinä ovat Runko, joka on erinomainen, taloudellinen, merikelpoinen ja ennen kaikkea hyvä hinta-laatusuhteeltaan oleva kokonaispaketti. Venevälitys on ihan samanlaista kuin asunnon välitys. Venevälittäminen, asiakas ja myyjä kohtaavat toisensa välittäjän avulla. Me voimme tarjota myytäviin veneisiin rahoituksen. Me voimme tarjota myytäviin veneisiin huolto- ja korjauspalveluita. Me voimme tarjota kuljetuspalveluita. Luonnollisesti veneen kauppakirjat, asiakirjat, paperit, rekisteröintiasiakirjat, kaikki ovat kuuluvat osana kaupantekoa. Näissä kaikissa asioissa pystyy veneeseltä auttamaan sinua. Mun palvelu lähtee siitä, että mä kartoitan tilanteen. Mä kartoitan, mitä sä haluat, mitkä ovat sun tarpeet, minkä tyyppiset ratkaisut ovat sua varten, mitä sä olet hakemassa, haetko matkavenettä, haetko urheiluvenettä, haetko viikonlopun yli venettä, haluatko mökkiyhteysveneen, haetko purjevenettä, minkä kokoinen, kuinka pitkään ollaan merellä yhtäjaksoisesti, kuinka monta teitä on, ketä veneellä liikkuu. Asiat lähtee siitä, että tarpeet pitää kartoittaa ja sen jälkeen ehdottaa sopivaa ratkaisua, sopivia eri vaihtoehtoja. Ja myöskin kun myydään matkaveneitä, niin ajatus pitää lähteä siitä, että vesillä olet kuin kotona. Minkä takia mennä huonompiin olosuhteisiin, minkä takia hukata arvokasta vapaa-aikaa siihen, että joku asia ei onnistu, joku asia on epämiellyttävä. Sen takia valinta-asiat ovat hyvinkin tärkeitä, mikä on oikea vaihtoehto kenenkin tarpeisiin. Ja jos kohtaat merellä ongelmia, olen vain yhden puhelinsoiton päässä.